Eiks tää on nyt se? Nyt se on virallista. Tervetuloa, Sarka. Tänään on 8. helmikuuta. Meillä on PTV-kyn Porvo 2.0 kanssa yhteiset avoimet ovet. Elikkä mulla ja Vatasella on nykyään naapurihallit vuokrattuna. Ja molemmat ollaan nyt vähän niin kuin laajennettu uusiin tiloihin ja pidetään yhteiset tällaiset isot avajaiset. Ja paljon ihmisiä on kutsuttu paikan päälle. Siinä se itse kyrpä onkin, kuopa sitä. Onko siellä pullaa kädessä heti tässä? Ja tosiaan Vatanen on kyllä laajentanut aivan uskomattoman makeen salin. Tää Porvoon PTV-kymhän oli jo Porvoon paras sali aikaisemmin. Mutta nyt, oh my god, toi on kyllä niin next level oikeesti. Mennään tsiikään, mitä kaikkea siellä uutta on. Ja tilaa nimittäin löytyy, uusia laitteita löytyy, siistit uudet sohvat löytyy, uudet pukkarit löytyy, kaikki on uutta. Paitsi samat vanhat naamat kyllä, mutta niitä ei haluta kukaan vaihtaa. Ai. Se tässä on kuin kilpailu näiden tarjoilujen kanssa. Eli mitä sitä on PTV:llä nykyään uutta? On se, että kardiolaitteet on nykyään tässä alakerrassa. Yläkerrassa on pelkästään venyttely- ja lämmittelytila. Ja sekä naisten pukkari. Miesten pukkarit on nykyään tuossa alhaalla. Alakerrassa myös kaikki painopakkalaitteet ja levypainolaitteet on ihan toisessa alueessa. Käydään katsomaan nopeasti toi uusi alue, koska tämän vanhan puolen te olette nähnyt, vaikka täälläkin on niinku asetelmat ja järjestys muuttunut, niin täällä ei niin paljon uutta kuin tuolla uudella puolella, että lähdetään sinne. Eli täällä meillä on käytännössä kokonaan tällainen uusi voimanostopuoli, jossa on kyykkypaikkoja, vetopaikkoja, penkkipaikkoja 3. Sitten on vielä monoliftit, kaikennäköisiä erilaisia tankoja. Löytyy muun muassa uutta prässiä, uutta rintapunneruskonetta. Levypakkakoneet on toisella puolella kanssa jonkin verran uusia, mutta ennen kaikkea täällä on tosi paljon avaraa tilaa. Ja mutta PT Vatanen, miksi ei ole yhtään kuvia naisesta? Nyt on. Oho. Tietenkin meillä oli ennen Paavo Pesosia, niin nyt meillä on Patrick täällä seinällä. Vatanen ei ole vieläkään päässyt Paavo Pesosia yli, niin sen takia meillä on ne on lastenohjelmat vielä täällä taululla. No, tällainen uusi sali. Kohta tulappaa jengi sisään, jengi pääsee reenailemaan ja katsotaan miten jengi saa treeniä aikaiseksi. Tässä on Suomen Kehorakennusliiton hienoin mies. Kona, hän tekee täysin avosydämeisesti omasta halusta tämän lajin eteen tosi paljon. Elikkä Kona on meidän semmonen supertähti oikeesti. Jos on sana heitteri, niin tässä on vihaajan täysi vastakohta. Ihminen, joka tekee puhtaasta hyvästä sydämestä vaan toisten ihmisten eteen. Et ei muuta kuin iso kiitos Konalle tässä vielä videon puolella. Kiitos. Kaikki, jotka näkee Konan jossain messulla tai missä ikinä, niin käykää antaa lämpimää kättä kiittää Konan kaikista kovasta duunista, mistä tekee meidän eteen. Teko sitä jättämykkä? Kolmekymmentä. No, parempi pysyy kahvi lämpimänä tällä sitten. Still.
on mennyt aika kivasti. Aloitettiin 12 aikaa, toki innokkaammat tuli repimään ovea jo aikaisemmin. Ja ei tonne ihan kauheasti enempää mahtuisi. Jengi on aika hyvin liikkeellä. Kyllä tuossa Sampsa tuli jo kyselemään, että onko kulkutunnisteita lisää. Niin onneksi siitä sen verran varasin, että ei varmasti pääse loppumaan. Mutta kyllä mä uskon, että tänään tulee ihan semmonen jo ihan riittävä määrä. Ja sit se, niin kuin se aina salin avaaminen tai laajentaminen, niin tietysti alkuun tulee aina piikki uusia asiakkaita, mutta se kasvaminen jatkuu siitä, voisi sanoa seuraavan puoli vuotta, on semmoinen, että puolen vuoden päästä pitäisi olla varmaan siinä tavoitteessa, mitä mä oon mieleeni asettanut, mutta näissä ei koskaan voi odottaa silleen, että kaikki tärähtää tosta valmiiksi, mutta pitkässä juoksussa uskon, että tämä oli ihan kannattava siirto. Tätä projektia on painettu nyt, no tää oli vaan semmoinen kuukauden puristus, aika intensiivinen setti. Eilen illalla oltiin täällä, eilen yöllä vielä yhteen asti näpräämässä, niin nyt tuntuu siltä, että ei uusia projekteja. Aina mulla aukeaa semmonen verkkokauppa kylläkin, mutta se ei ole semmoista fyysistä työtä. Niin mitä tulee salien suhteen, niin jospa hetken aikaa olla ihan tyytyväisiä tähän näin, mitä nyt on. Ja mutta itseni tuntien ei tarvi mennä hirveen pitkään aikaa, kun ehkä alkaa uusia ajatuksia syntymään, mutta katsotaan mitä aika tuo tullessa. Päivä on mennyt tosi mukavasti, tosi paljon jengiä tullut. Hieman ollut välillä ruuhkasta ja välillä on välillä hiljasta, mutta just sopivasti tullut jengi. Jengi on saunonut, juonut kaljaa, ostanut vaatteita, chillannut, syönyt ruokaa. Elikkä just siinä mennä tuolla, että jengi tulee tänne vaan viettää hyvää aikaa nauttimaan. Ja tää on vähän tämmönen päivä, jonka mä haluaisin antaa kaikille mun seuraajille, koska kaikki mun seuraajat, te katselijat, mahdollistatte tän kaiken mulle. Joten tää oli vähän niin tämmönen mun päivä teille takaisin, joten oli kiva mahdollista tällainen päivä, kun uudet isot tilat, niin tänne on kiva kutsua jengiä kylään. Kaikki käyttäjät tosi mukavasti, täällä oli jengi tuottaa kuvia ja oli tosi mukava päivä kaikki kaikkiaan.